Oliks teillä paljon sitä vettä? Olis tänne jonkun verran. Joo. Varmaan täys kannu, semmoista 3 litran kannu. Joo. Mulla on tossa vielä jämää, että tossa on ihan täyteen. Älä hau. Tää on sama juttu kuin lähettänyt. On varmaan pari vuotta ollut rakenteella toi auto. Mä oon enemmän tai vähemmän käynyt kasaan. Lähettiin menemään ja se lähti lätäkön pihaan. Ja se on joku lemmarivuoti. Mä otin sitä vettä mukaan varuun. Pystyykö sitä olla? Yhtäkkiä voi olla mieleen. Mä tohon mieltä sitä. Mm. Mullakin oli. Elä rähise. Joo, se on ihan kaveri. Joo. Ihan käynyt se. Sen pitää aina päästä vahtimaan. Se kukaan vaatuu auto. Mulla on kameraa touhua, kun mä ekaa kertaa itse uppailmassa tossa vähän kokeilemassa kalustoa. Niin. Ei yhtään tiedä mihin tohtii mennä ja miten mistä tätä kiertää ja joo, no siis, mihin auto pystyy. Ja sen takiahan tuolla on noit muutamia ne sanoo, että ihan sama en mäkään täällä ennen ollut. Mut se että kyllähän niinku ajelee näiden pikkuautojen perässä, niin yleensä pääsee aika hyvin sitten. Joo. Niinku. Toi lumi vaan tekee vähän haasteellista, toi sivuttauspito hävii niinku ihan kokonaan. Joo, niin tuntuu. Tossa oli kans kierrettiin justiin tosta, niin. Missä lähti luisuu alaspäin. Mitään pitoa. Ei se sivuttaa pidä yhtään mitään. Se on ihan sama, että mikä rengas sulla on, niin ei se. Tuo oli hyvä toi, ostin toi joskus silleen, että piti vaan vähän laittaa paikkaa takarunnan kylkeen. Loppupeleissä koko takarunta uusiksi siitä. Se oli vähän isompi mitä mä ajattelin. Kuulostaa ihan pajerolta. Kyllä, ja se on ihan samat perinteiset pijat siinä. Niin oli mullakin. Mulla kun oli pitkä pajero kyllä. Joo. Toi on vielä sinun penkit ja kaikki takana. Elä rähise. Jos se liikenteeseen meinaa laittaa, se on niin hirveellä verolla, niin. Että pystyy ollenkaan. Mutta eikö se paina kuitenkin 1800 kiloa? Ne sais huoltoautosta. Kyllähän sen sais, mutta sitten taas kun ei ole ketään kyytiin. Niin. Se on vähän mitä teet. Se itsellä rupeaa tässä nyt on viime kesänä oli hankittu taas yksi projekti lisää itselle. Aitosta pitää luopua jossain kohtaa. Harmittaa vaan, kun sitä pätkää kuolailu iät ja ajat. Vähän korotettua isompaa pyörää. Nyt kun ne on saanut tuohon, nyt saa varmaan myydä se pois. Tässä leimasetää käydä jossain vaiheessa vähän morjettamassa ja katsoo mitä se on mieltä meikäläisen rakennuksessa. Eihän siinä mitään. Me justiin tommonen, no se oli pitkä kans sekin, ne korin korotus ja sitten vääntösauvat edestä melkein tappii, ei ihan ja sit vähän pidemmät jousut laitettiin taas. Kyllä se leimasedälle kelpasi. Mulla on normin jousut tuolla takana nyt. Niin. Tää pikkusen runkolinjaa muuten, mä sain niinku normin jousut niin. Kanssa. Mulla oli GR-patrollin jousut, mutta se oli ihan niinku ihan taivaassa. Niin. En mä saanut keulaa sitä niin lajimilla toivottavasti keulakin. Niin. Se on vähän niinku tääkin, kun tääkin on. Tässä on 4 tuumaa nostavat takajouset edessä, että sai suoraan tää auto. Joo. Mut tähän sentään pystyy vaihella jousia. Niin. Toi vääntösauvasysteemi on niin hölmö systeemi. Nehän saa kun ottaa vaan irti sen. Joo, ja spoori. Niin, se yhden spoorin vetää kapeammaksi, niin sit se. Mä en tiedä kuinka paljon se muuttaa sitä kulmaa sieltä ja betonisysteemistä. No siis eihän sitä, sanotaan että jos se vetää ihan tappiin, niin sit se on semmonen, että ei hirveästi passaa kyllä pomputella, että se nivel on sit jo niin julmas kulmas, että. Mut nehän tiputtaa etuperään sit noista. Niin joo. Pikkusen alaspäin, niin sit se taas niinku rauhoittuu. Kun sehän on ton rutku ainoa ongelma oikeastaan on se, että vetonivelet siellä korkeintaan paukkuu. On tyytyväinen, että pääsit muutaman kerroksen edes kiertämään. Niin. Kun ei yhtään tiennyt, kun mä oon ajanut sen verran, että mä kävin koajaa sen joskus ja trailerilla liikuttelin sen kotia silloin ja se varmaan 1,5–2 vuotta mitä sanoo rakenteelta ja niin. aina silloin kun on saanut jonkunnäköisen inspiksen ja käynyt laittaa sen. Yhtään en tiedä mitä kaikkia paljastuu vielä kun ajelin sitä, että nyt on pelannut ihan liian. Niin. Eipä noissa oikeastaan, jos vaan malttaa käytellä eikä kylmänä kauheasti ylimääräisiä kierrattele, niin koneet kestää kyllä ja jakopään tekee ajoissa. Niin. Jakopää siinä on varmaan eessä. Siinä on tehty kyllä jakopää, mun mielestä joku aika sitten, mutta se nyt on seisonut. Mä en tiedä kuinka paljon se voimittaa tästä. Eipä se silleen noissa vaikuta. Niin 5 vuotta se on käytännössä se niinku suositusraja, että sit olisi niinku hyvä vaan. Niin.